Nimeni on Harri Heinonen. Esittelen tässä Future DigiHealth-kurssin jakso 3, digiosaaminen sosiaali- ja terveydenhuollossa, tehtävä 5, digiosaaminen sosiaali- ja terveydenhuollossa nyt ja tulevaisuudessa, ja ryhmä numero 1, ryhmässä mukana Jenni Myllylä, Kaisa Aasikainen ja Harri Heinonen. Ja nykytilan osalta tehtävässä me totesimme, että moni julkaisu kertoo Suomen olevan kärkimaita julkisissa sähköisissä palveluissa. Muun muassa valtiovarainministeriö on näin todennut, ja täällä on hyvä digiosaaminen yleisesti valtakunnan tasolla sekä myös terveydenhuollossa. Nykyjärjestelmien käyttö kyllä osataan, ja niiden osalta saadaan järjestelmistä ne tehot irti, mitä niistä on saatavissa. Viime aikoina pandemia on pakottanut tätä digiloikkaa vähän vauhdikkaammin eteenpäin. On otettu etävastaanottotoimintojen käyttöön. Sähköinen asiointi on tullut tutuksi näiden koronarajoitusten myötä, ja sitä myötä on niin kuin tilanne edistynyt vähän tälle ulkoisten tekijöiden ajamana. Lisäksi väestön ikääntyminen aiheuttaa paineita palveluiden tarpeille, ja siihen ollaan yritetty saada digitaalisuutta avuksi. Ja meillä tosiaan näkökulmana tässä on sairaanhoitajan näkökulma, ja näiden edellä mainittujen tekijöiden osalta, nyt kun sairaanhoitaja kuormittaa nämä päivittäiset hoitotoimenpiteet jo muutenkin, niin sähköiset järjestelmät tässä nykymuodossaan on todettu, että ne jopa saattaa lisätä tätä sairaanhoitajan peruskuormaa, mikä on sitten taas pois siitä varsinaisesta hoitotoimenpiteestä tai hoitotyöstä, mikä on niin kuin kuitenkin se kaikista arvokkain osa sairaanhoitajan työtä. Digitalisaatiosta on saatavissa paljon hyötyjä monella eri osa-alueella, mutta myös tämmöinen suuria volyymeja tapahtumia sisältävä työ, mitä sairaanhoitaja tekee, paljon palvelutapahtumia ja toimintaa asiakasrajapinnassa, asiakkaiden palvelua ja heidän ongelmiensa ratkaisuun liittyviä toimenpiteitä, niin jos siihen saataisiin enemmän tätä digitalisaatiota tukemaan, niin siitä saataisiin yksi suuri hyöty myös näistä digitaalisista apuvälineistä. Tulevaisuudessa onkin nähtävissä, että sairaanhoitaja on tämmöinen e-ammattilainen, jonka sote-osaamisen lisäksi pitäisi hallita myös tällaista teknologiaosaamista. Joissain tutkimuksissa, mitä me käsitelty myös palvelumuotoilua, että olisiko se osa sairaanhoitajan osaamista. Jotkut tutkimukset ei niinkään pidä sitä tarpeellisena, mutta toiset taas nostaa sen korkealle. Se on kuitenkin tällainen osa-alue, jossa ikään kuin tätä asiakkaan ongelmanratkaisua pyritään tälleen määrämuotoisesti kehittämään ja tuottamaan sitten työkaluja, jolla se voidaan niin kuin vaikka sähköisesti pystyä hoitamaan. Nykyjärjestelmien käyttöön osaamisen lisäksi tarvittaisiin tiedonhallintaa ja teknososiaalisuutta. Tiedonhallintaa siinä mielessä, että digitalisaation iso osa on se, että tiedetään, mitä tietoa meillä käsitellään, mitä tietoa missäkin tarvitaan, missä sitä tuotetaan, missä kohtaa palvelupolkuja. Ja tämä teknososiaalisuus käsitteenä tarkoittaa sitä, että pystytään ikään kuin terminologisesti muuttamaan se hoitotermistö tällaiseksi digitalisaatiossa, digitaalisten apuvälineiden kehittämisessä tarvittavaksi määrittelyksi, jotta pystyttäisiin niin kuin paremmin sitä käytännön toimintaa tukemaan. Valtionhallinnon digitalisaation tavoitteissa keskeisenä tekijänä on asiakaskeskeisyys, ja myös se edellyttää, että se asiakkaan ongelma pitää ymmärtää
ja sen ongelman ratkaisuun pitää pystyä muodostamaan palveluita, digitaalisia palveluita, jotka helpottaa sen ammattilaisen työtä ja myös nopeuttaa tämän asiakkaan ongelman ratkaisua. Johdon sitoutuminen ja operatiivisen toiminnan sitoutuminen on oleellisia asioita, mihin pitää keskittyä tulevaisuudessa, jos digitaalisia apuvälineitä halutaan tehokkaasti hyödyntää, niin johdon pitää ymmärtää, mistä on kysymys, ja sitä kautta myös sitoutua siihen strategioiden kautta, että niitä hankkeita, joita tämä edellyttää, niitä saadaan kunnolla ajettua läpi niin, että se tuki tulee ylhäältä asti. Ja operatiivinen toiminta vaatii sen sitoutumisen, koska heidän toimintaa tämä käytännössä eniten koskee, ja kun toiminta muuttuu, niin se on helpompi saada jalkautettua, kun operatiivisella tasolla ymmärretään, miten työ muuttuu ja miten se heidän töitään toivottavasti helpottaa tämä digitaaliset apuvälineet. Jotta tämä kaikki on mahdollista, niin tämä digiosaaminen eri osa-alueinen pitää tuoda sote-ammattilaisten perus- ja täydennyskoulutukseen. Eli koulumaailman pitää myös valmistautua tähän tukemaan tätä digitaalista toimintaa. Se vaatii tietenkin opettajilta ja opetussuunnitelmilta, että siellä myös ymmärretään nämä perusasiat ja osataan se ammattilaisille sitten oikealla tavalla opettaa. Ja ne digiosaamisen osa-alueet on Sotepeda-hankkeessa määritelty 12 eri osa-alueeseen. Ja tässä ne on lueteltuna, en mene niihin sisältöihin sen syvällisemmin, mutta osa-alueet on perustietotekniikka ja viestintätekninen osaaminen, verkkovuorovaikutusosaaminen, asiakaslähtöinen sote-digipalveluosaaminen, verkko-ohjausosaaminen, seurantaosaaminen, palvelumuotoilu, tiedonhallinta, tiedolla johtaminen, eettinen osaaminen, monitoimisuus kehittämisyhteisöissä, tutkiva ja kehittävä osaaminen, yhteiskunnallinen osaaminen. Eli monta osa-aluetta, ja sieltä löytyy ne, mitä myös sairaanhoitajatyössä pitää tukea ja kehittää. Tässä meidän tuotos. Kiitos.